Hyvää joulua, Amelia. Sähän täytät huomenna 4 vuotta, eikö niin? Joo. Se on huomenna syntymäpäivä. Hei, hyvää tulevaa syntymäpäivää myös. Mitä Teo, mitä sulle kuuluu? Mitä sun vuosi on mennyt? Ihan hyvin mennyt. Joo. Hei, mikä lapset oli parasta tänä vuonna? Mikä se oli parasta? Missä joulu? Joo. Joulu on parasta. Se on ihana kuulla. Mitäs synttäri? Onks se ollut kiva? Joulu vai synttärit? Molemmat. Molemmat on tärkeitä. Molemmat on hyvin tärkeitä. Kyllä. Joo. Joo, mitä te... Mun mielestä tontut kertoo, että harrastatte... Oliko se voimistelu vai mitä te harrastitte? Joo. Oliko se Kertokas, mitä te teette? Prinsessa ei voimistella. Oliko se voimistelu vai tontut ovat kertoneet tonnosta? Voimistelua. Voimistelua. Mini-ninjat. Prinsessat. Prinsessat. Okei, ihan kuulla. Onko mennyt hyvin? Joo. Joo, meni hyvin. Hei. Onko se hauska? Okei. Joo, hei, kiva kuulla. Haluatteko lahjoja? Joo. Me tontut ovat kertoneet teistä kaikenlaista ja sitten me siellä korvatunturilla teemme teidän toiveenne mukaan lahjoja. Mitäköhän lahjoja pukki on tuo? Ei tiedäkään. Ei Katsotaan. tiedetä. Katsotaan. Siellä taitaa ehkä olla Amelille. Joo. Käypäs hakemassa sieltä sulle noita. Niin mullekin. Miten sanotaan sitten pukille? Mitä se sanoo? Odotetaan, että ei aloiteta. Miten sä sanot pukille, kun se pukki antaa sulle lahjaa? Onko se kiitos? Kiitos. Ole hyvä. Oi. Amelia. Siinä on kyllä isoja lahjoja. Tontut lahjoja. Pitääkö panna kirkkaasti jälkeen? Joo. Kattoa valoa. Mitenköhän? Lukisiko toisella puolella? Keskimmäinen. Lukisiko siellä? Tässähän lukee, että Teo. Siinä lukee Teo. Hei, hyvää joulua tässä. Kiitos. Teo. Se on Teo. Teolle. Mahtavaa. Amen. Ameli. Näin isoja lahjoja. Niin. Ameli. Wow. Täällä lukee. Teo. Ameli. Ameli. Eiku Ameli. Mikäs tämä taitaa olla? Tämä on... Onko tämä vaimista? Teo. Se on varmaan hänen. Tontut on jopa unohtanut aika kirjaa. Se on selvästi Ameli. Kyllä. Ameli. Niin. Se Ameli. Sekin on Ameli. Hei. Siinä. Oliko musta? Paljon Tässä on Ameli. Ja siinäkin. Ja siellä on vielä Siinä. Teolle ja Amelille. Teolle, kato, Teo. Tää on sulle. Ja niin. Siinä on sulle. Nyt. Akille. Wow. Kiitos. Kyllä Akiakin muistetaan. Ei siinä vielä kaikki, koska tämäkin on Akille. No jopas. Onpas Aki ollut Hyvä poika. Hyvä poika Aki on ollut. Tämäkin on Aki. Aki on erityisen kilsi tänä vuonna. Lisä. Sana Saa. Hyvä sana. Kiitos. Siinä Ameli. on Ameli.
Kyllä. Vielä. Dá pro tio. Kiitos. Tää on Sana ja anteeksi. Tää. Sana hyvä. Siinä on Ameli ja Teo. Ja vielä. Siellä on yksi vaan. Se taisi olla Teo. Lukiko se edes? Teo. Se on Teo. Se on Teo. Teolle. Wow. Näin paljon lahjoja Teolle. Teo. Kiitos. Kiitos. Olkaa hyvä lapsi. Niin. Eikö pukin lähteä jo korvatunturiin? Joo, ja tai toinen lapsi. Pukilla on paljon lapsia. Tänään, Nyt joo. kohta saa rupeaa. Dá abraço no Puki, fala Kiitos. Hei, hyvää joulua. Hyvää joulua. Teo. Hyvää joulua, Anneli. Hei. Hyvin Ihanaa, te olette ihania lapsia. Teitä muistellaan siellä joulumuodolta terveiset. Hän siellä leipoo pipareita tällä hetkellä. Joo. No niin. No niin. Hyvää joulua. Äiti saattaa pukin tuosta vielä. No nyt tuli kyllä lahjoja. Niin, odottakaa. Siitä tuli oikea joulupukki. No niin, tuli. Jännittikö? Joo, jouluna avata lahjoja. Uau, quanto Oi, presente!